Eli nyt te saatte tämän 17. ja 18. päivän luukun samassa, koska mulla oli keskiviikkona niin jäätävä ressi tästä kodin siisteydestä, kun tän pitää olla jouluksi kunnossa. Ja me lähdetään tänään sitten tonne Keski-Suomeen, niin mä en olisi ehtinyt laittaa, niin pahoittelut, että mä en ehtinyt sitten kirjoittaa teille. Mut nyt mä kerron tässä, että mitä mun viikkoon kuului. Eli maanantaina mä olin siellä Juha Tapion konsertissa ja se oli aivan mieletön. Ensinnäkin mä pääsin eturiviin, se oli ihan huippua, mutta se, että mä jonotinkin ihan tarpeeksi kylmässä ulkoilmassa, että ihan kiva, että pääsin sitten. Ja se oli jotenkin niin hyvä, kun Juha siellä edessä vaan laula ja bändi soitti ja kaikki oli ihan hiljaa, niin se oli ihan jotenkin, ja sit Juhalla oli puku päällä, niin se oli kyllä, se oli ihan mieletön. Ja tiistaina mä olin sit siivoamassa mun mummulla, tein joulusiivouksen, eli terveisiä vaan mummu, jos katsot, että toivottavasti on nyt siistiä siellä sulla. Ja sitten mä illalla tiistaina menin Paikkereitten joulukirkkoon, siellä oli sellainen soittokunta Päämaja soittamassa, niin se oli ihan hyvä tapahtuma kyllä ja näki taas noita motoristikavereita, niin niitä ehti olla vähän ikävä, kun ei ole sitten syksyn jälkeen nähnyt oikeastaan ihan muutamaa vaan, niin nyt näki sitten enemmän tyyppejä. Ja keskiviikkona mä oon siis täällä siivonnut aika paljon ja laittanut kotia kuntoon. Ja joulukuusi ollaan koristeltu, tossa se näkyy. En tiedä näkyykö, leikkaan pois jos ei näy. Mutta joo, tällaista vaan täällä tosiaan sit torstaina, eli tänään kun te katsotte tätä, niin me lähdetään Keski-Suomeen. Ja siellä sitten ennen joulua tullaan kotiin takaisin. Mut joo, ei mitään ihmeellistä. Ai niin, yksi juttu vielä. Kun mä olin siellä Juha Tapion keikalla, niin mä sitten juttelin hänen kanssaan keikan lopussa ja pyysin, että kirjoittaisi mulle jotain kännykän kuoriin. Niin hän kirjoitti tällä lailla. Eli ton tykkään susta niin, että halkeen ja sitten nimmarinsa tuohon. Ja toi on kyllä ihan kiva. Mä tänään otin noi kuoret pois. Mä en kun toi on silleen se leviää aika helposti, niin mä ostan sitten uudet kuoret ja jätän nää sitten tonne muistoksi vain. Mutta huomenissa tulee sitten tekstiä taas, niin palaillaan sen merkeissä. Ja jouluunkaan ei oo enää kuin viikko. Viikko se on niin nopeesti ja sit se on nopeasti ohikin. Mutta eipä mitään. Heippa!